Tämä pomminvarma resepti syntyy täysin kuivakaapiaineksista. Nyt kun maailman tilanne on ollut vähän mitä on ollut ja kotivarajutut on noussut puheeksi, niin tämä on sitten resepti, mikä kannattaa ottaa talteen. Nimittäin lihapullat ja muusi. Tosta alkuun vähän fiilistelyä ja siirrytään suoraan perunamuusin valmistuksen pariin. Tuossa paketissa lukee, että pitäisi sekoittaa muka pelkästään veteen, mutta mä suosittelen kyllä laittamaan puolet tuollaista uhoa maitoa, joka säilyy huoneen lämmössä ja suolaa kans vähän. Sekoittelet sen lämpöiseen nesteeseen, kunnes alkaa muistuttaa muusia ja avot. Ei muut kuin muusi sivuun ja pannu kuumaksi, pullat perään ja aluksi on noin tietty vähän näästin näköisiä, mutta tuttuun tyyliin lämpöä saadessaan muuttuu tolleen ihan tunnistettavaan muotoon. Sitten ei muuta kuin pleittaamaan. Tähän sä voit käyttää ihan mieltymyksen mukaan noita koristeita ja mitä nyt kuivakaapista ikinä löytyy. Suomalaiseen tyyliin herneet sopii hyvin ja vaikka puolukkahilloa ja suolakurkkuu, jos sellaisia sit sattuu löytyy. Tästä nyt ei Suomi Survival safkat enää paremmaksi mene ja näin.